keväällä. Niin Almeidahan oli ottelun suuri tähti. Ja nyt tulee Sivonen. On aika lailla yksinousuinen siellä vastaan. Lehtonen. Adu Fofana ykkösellä Pallakselle. Siellä Sivonen on keskellä. Siellä on Fofana. Haltuun syöttö. Menee kun meneekin perille. Fofana yrittää vielä pelata syvän. Fofana nyt pääsee hyvään paikkaan. Laukko Maukonen ottaa ensimmäisen ja ottaa myös toisen. Päin. Pallas keskittää. Onpa hyvä keskitys ja siinä on se. Fofana. Kierros tulee Fofana, haastaa Vainion pään, yrittää syöttää keskelle. Varmasti hyvin, mutta olosuhteet ovat kyllä hyvät tähän kamppailuun. Ja nyt sitten rikkoo Kuittinen ja ottaa siitä myöskin ottelun. Eife iskee hanakasti kiinni ja sitten lähtee jälleen Fofana pallon kanssa eteenpäin. Kuittinen pystyy ohjaamaan hänet tuonne laitaan ja aika kovaa repimistä. Fofana pystyy kuitenkin pitämään pallon. Kavasi myöskin pallon hallinnan tärkeyttä peräänkuulutti Puro tuossa pregame-haastattelussa. Kun se pallo saadaan, niin Sivurään ylitse. Fofana pallo boksiin. Etilä yksin viides maali ei ottanut syöttö Gaskille. Lehtonen lähettää kuulumaan. Ja hyvin tulee! Ja erikoistilanteesta Ekenes IF onnistuu maalin teossa kaikkiaan. Ja kaikkien aikoinen 9. maali Veikkausliigassa. Ilveksissä pelatessaan tuli 8 maalia 3 kauden aikana. Hakassa oli hieman hiljaisempaa tuloksen suhteen. Sen myötä sitten tulee sitten seuraava tilanne, taas matala pallo ja sieltä tulee se Eifin helpottava osuma. 10 minuuttia ennen loppua ja Tiemoko Fofana siellä etutolpalta pääsee puskemaan Eifin johtoon. Justinianolla Vantamo on hyvin sijoittuneen, kuitenkin antaa ottelun jatkua. Fofana Haukio puolustaa hyvin eteenpäin lähellä sinne, että Fofana ja Ahia kun napulkengät kolisivat vastakkain. Fleiter nousee omintakeisen tyyliin röyhkeästi, hakee keskity. Fofana. Pallas hyvin kääntyy pallon kanssa ja hyvästä paikasta tulossa Vepsulle. Anteeksi tietenkin. Kats. Fofana. Pallasen etupuolelta Justiniano puolustaa. Räisänen, heikko pelaaminen, tähän pääsee Fofana väliin, paikka EIF:llä, nyt on salmaa, mutta ei onnistu! Vaasalain palkitsee Korpessin risteilyllä. Vaasalain risteilyllä Fofana haastaa pääty rajalla, hakee sinne Pallasia. Se kuitenkin menee hakemaan keskitystä mitä ilmeisimmin. Siitä lähtee Räisäsen vapaa potku siihen etualueelle. Sitten Räisänen häviää kaksintaistelun Tiemoko Fofanaa vastaan, mutta Engström hyvin paikkaa tämän erhe. Jos siinä VPS-pelaaja pääsee päälle jatkamaan. Näin tuon tilanteen näin itse. Nasir Muhammed juuri kentälle tultuaan pääsee nyt ensimmäisen tatsiin pallon kanssa. Porhaltaa hyökkäyksen kärkenä. Hyvä pallo Pallasilta boksiin. Salomo Ojala maalin edustalle! Ja sitten sokeraa Ekman. Porhaltaa pallon perään, pallo siihen Emil Pallasille. Pallas pallo boksiin. Salomo Ojala hyvin kääntää vielä.